Moikka kaikille. Tulin tänne ulos kuvailemaan, että saan rauhassa kuvata. Ajattelin tällä kertaa kuvata vaan ihan lumista maisemaa. Ja, muuta kuin itteeni, että sitten tulee ehkä eri tavalla kuultua se asia siinä. Lupasin teille tämmöisen selvänäköisen katsauksen laittaa maailman energioista ja tilanteesta. Muutama teema mulla nousi mieleen tuosta ensimmäisenä digitalisaatio ja sitten tekoälyn vaarat. Eli tekoäly on ihan hirveästi tällä hetkellä ottanut valtaa. Käytetään helposti tämmöisiä tekoälytiivisteitä ja kysytään tekoälyltä vastauksia. Tekoäly myös helpottaa monia työtehtäviä ja se on varmasti monessa asiassa avuksi. Henkiset ihmiset saattaa käydä hyvinkin syviä keskusteluja liittyen tämmöisiin salaliittoteorioihin tekoälyn kanssa. Eli kuka on pahaa ja kuka on hyvää ja tällaista. Sitten jos tällaisiin asioihin syventyy tekoälyn kanssa, eli energiaa työhön ja sitten kysymyksiin energioista, energioiden puhtaudesta ja sitten energioiden alkulähteestä, niin on sanottava, että tekoäly on kuitenkin ihmisen luoma ja siellä on aina robotti ja robotiikka taustalla. Tekoäly on kuitenkin myös ohjelmoitu. Eli kun kyse on energiasta, niin luotetaan omaan tunteeseen, omaan kokemukseen ja sitten siihen omaan intuitioon. Eli on muistettava sekin, että tekoäly saattaa myös sitten olla tekijä, mikä meitä energiaihmisiä monesti pyrkii johtamaan harhaan tai kääntämään meidän huomio semmoisella energiamanipulaatiolla toisaalle. Eli aletaan sitten tämmöiseen ei-tärkeeseen kiinnittämään enemmän huomioon, käyttämään aikaa ja energiaa. Eli mikä on sitä niistä aidoista kohtaamisista pois, mikä on aidosta energiatyöstä pois, mikä välittyy sydämestä sydämeen, ei tekoälystä sydämiin, kuten sillä tälläkin hetkellä pyritään vaikuttamaan. Eli tekoäly saattaa semmoista hyvin voimakasta emotionaalista liikutusta aiheuttaa niin semmoisella inhimillisellä vastauksella tai sitten hyvin pohdiskelevalla tai tämmöisillä lisäkysymyksiä herättävillä ajatuksilla, mikä tuntuu suorastaan inhimilliseltä. Eli se omien tunteiden manipulointi, siihen ei pitäisi antaa mahdollisuutta tekoälyn keinoin. Tai sitten sitä meidän omaa intuitioa, omia tuntemuksia, omaa aavistusta, eli sitä tekoälyä ei pitäisi kohottaa semmoiseen Jumala-asemaan, joka sitten muokkaa myös niitä meidän olemassa olevia mielipiteitä, varsinkaan energian asioista. Eli pyritään pitämään energian asiat semmoisina aitoina, sydämestä sydämeen välitettävänä olevia tai sydäntasolla vaikuttavina asioina. Eli tämmöinen niin kuin tekoäly olisi hyvä pitää erillään energian työstä, samaten kuin esimerkiksi tulkinnat tai sitten vastausten hakeminen energian muutoksiin tai sitten vastausta toisen ihmisen kysymyksiin. Toivottavasti sain muotoiltua tämän ajatukseni tästä ja tämmöisen niin kuin voimakkaan tunteen tästä tekoälyasiasta.
liittyen energiaan. Ja sitten myöskin toinen semmoinen asia maailman energioista, mikä on nyt noussut, on salaliittoteoriat. Eli hyvin monet tämmöiset niin kuin heränneet ihmiset sitten eksyy tutkimaan maailman tämmöisiä pimeitä puolia. Ja sitten nämä tämmöiset kloonijutut ja salaiset käytävät tuolla Hollywood-tähtien talojen alla, kaikki just Antarktiksen salaisuudet ja muut, mitä hallitus ja eliitti meidän päämenoksi keksii, niin se vierastuttaa myöskin siitä aidosta energiasta. Se ei palvele energian työtä, se ei palvele sitä meidän omaa kasvua, se ei palvele yhteiskunnan kehitystä, se ei johda yhtään mihinkään. Eli tietyllä tavalla myöskin sitten heränneiden ihmisten pitäisi välttää sitä oman energian kohdistamista semmoiseen tietynlaiseen ei-tarpeelliseen ja myöskin voidaan ajatella niin kuin tämmöisiä asioita, eli semmoisia syviä vesiä tietynlaisena ansana. Eli monesti heränneet ihmiset kokee meidän yhteiskunnan johdattavan meitä harhaan, manipuloivan meitä monin eri keinoin ja kontrolloivan meitä. Ja näkisin, että myöskin sitten tämmöiset salaliittoteoriat, vaikka osa paikkansa pitäisikin, niin semmoisen niiden tutkiminen, niistä tuntikausien keskustelu, niiden tonkiminen jostain pimeän netin syövereistä, niin se on nimenomaan sitä huomion ohjaamista toisaalle eliitin tasolta. Eli silloin me ei kehitetä itteemme, kuten valoihmisen olisi hyvä tehdä energiaihmisen. Miten valoa voi tässä pimeässä maailmassa parhaiten ilmentää, on tehdä se käytännön tasolla ja sydämestä sydämeen, eli just ilman sitä tekoälyä. Eli tämmöiset ei aidot ja tarpeettomat asiat sitten on helposti meidän huomioon johtamassa harhaan. Ja sitten myöskin tämmöisiä niin sanottuja salaliittoteorioita myöskin luodaan jatkuvasti sen takia, että ihminen olisi helpommin ohjattavaa. Hänen huomionsa on toisaalta ja meidän mieli tietyllä tavalla niin kuin tylsytetään. Eli se itsensä kehittäminen ja kirjojen lukeminen, uusien taitojen oppiminen, toisten ihmisten tapaaminen ja semmoinen sillä valolla ratkaisujen ja rakkauden tuominen tähän kylmyyteen. Toivoisin tämmöisen energiakatsauksen laittavan miettimään niitä asioita, minne sen omaan huomion kohdistaa. Ja sitten vielä lopuksi haluaisin muistuttaa semmoista asiasta, eli ajat on hirveän kovat. Monia ihmisiä koetellaan ja sitä omaa henkisyyttä myöskin koetellaan. Eli tietyllä tavalla on semmoista energeettistä etsimisen aikaa. Myöskin semmoista niin kuin joukkoheräämistä on havaittavissa. Tässä yhteiskunnassa ja maailmassa ihmiset alkaa avautumaan valolle huomattavasti aiempaa enemmän. Ja se taas sitten näkyy myöskin mediassa. Eli vaihtoehtoihmisten ja tämmöisten vaihtoehtohoitojen ja tämmöisten vaihtoehtototuuksien kimppuun myöskin hyökätään. Ja sitten puolestaan, jos sitä provosoituu, eli vääryyttä vastaan pitää aina taistella, mutta silloin kun se ilmenee semmoisena radikalisoitumisena, mielenosoittamisena asioita vastaan, mille sinä et maha yhtään mitään, tai sitten semmoisena aggressiivisena, huonona käytöksenä, niin se taas sitten lyö sen leiman valoihmiselle, mikä onkin tavallaan se tausta ja tarkoitus. Eli se, miten me voidaan vaikuttaa, niin on se oma valo, sen jakaminen ja se rakkaudellisuus muita ihmisiä kohtaan siinäkin tilanteessa, kun asiat ei ole oikeudenmukaisia. Että se olisi hirveän tärkeää luottaa kuitenkin siihen energian työhön, luottaa
universumia siihen, että asiat menee oikein, että niin kuin taistelunsa on tavallaan aina hyvä valita. Eli mihin lähtee mukaan ja millä tavalla se sitten sitä sinun omaa valoa kasvattaa, missä olet mukana. Eli tämmöisiä asioita myöskin hyvä pohtia. Tässäpä olisi tämmöistä pientä katsausta tähän alkuun.